Hei, mä heräsin. Nyt on sunnuntai-aamu. Ja huomenna on Louis Tomlinsonin keikka. Oh my god. Mä olen odottanut tätä vuodesta 2021 asti. Eli aika pitkään. Ja olen todella innoissani tästä. Joo. Tänään me lähdemme Helsinkiin, että huomenna pääsee sitten aamulla hakemaan sen jonotusnumerorannekkeen sieltä jäähallilta. Juu. Me olemme junassa. Matkalla Helsinkiin. Me ollaan melkein perillä. Ei mä pystynytkään zoomaamaan. Ja mä en kerkeä kuitenkin käydä pissalla. Nyt tulee paras osa koko videosta, eli room tour. Tässä on meidän ovi. Ja tässä on poistumisemergency. Sitten on minun kenkäni. Sitten tässä on tällainen marivekkoseinä. Ja sitten täällä on vessa, jonka ovea ei saa lukkoon. Joo. Tässä on äiti, jonka ovea ei saa lukkoon. Tässä on vessa. Täällä on pytty. Ja jotain ja pyyhe. Ja matto, jota mä luulin, että se on pyyhe. Joten mä käytin sitä pyyhkeenä. Täällä on peili, lavuaari, juttu ja tällainen mahtipeili. Sitten mä en oo tätä avannut. Oho, se aukeakin näin. Äiti, pyyhe ei voinut olla lattialla, koska ovi aukesi näin. Täällä on suihku. Suihkusta näkee tonne ja sieltä varmaan näkee tänne. Ei sieltä niin hyvin näe. Okei. Okay. Sitä paitsi kahdestaan me täällä ollaan. No niin, ollaan, mutta en mä tiedä. Täällä on vaatekaapit, jossa on äitin vaatteita. Ai, sielläkin on peili. Ja jotain juttuja. Ja sitten tämä näyttää tältä tästä näin. Ja meillä täällä on ilves, mutta sen adoptoiminen maksaa 19 €. Sitten tuossa on tommoinen telkkari ja äiti. Äiti ei kuulu kalustoon. Mä lakkaan äitin kynsiä. Siellä on äiti. Näytä sun toisen käden kynnet. Ei varmaan näy ollenkaan. Ei oikein. Oota. Siinä. Wow. Vähän samanlaiset kuin mulla. Tai siis samanlaiset. Nyt on maanantai-aamu. Ja pian me menemme hakemaan rannekkeet. Ehkä. Nyt minä valmistaudun. Oh my god. Ei mulla ole mitään järkeä kuvata tätä, kun mä en puhu tässä mitään. Nyt me olemme lähdössä hakemaan rannekkeita. Paitsi että äiti ei kyllä ota rannekkeita. Mutta minä otan rannekkeen. Me olemme nyt hallilla. Äiti on siinä. Aika hienoa ei-jonottamista. En toi yhtä iso kuin jonkun stadionin permanto, mutta Nyt on rannekkeet. 437. 435. Nyt me odotamme ratikkaa, että sitten pääsemme jäähallille jonottamaan ja ostamaan merchia. Uhuu.
Mulla oli äsken aika huono olo, mutta ei ole enää, koska otin lääkettä ja söin ja joo. Kuitenkin se 3 tuntia aikaa siihen. Jonossa olemme. Me ollaan odotettu joku... Joo. Voiko me jäädä tänne, hei? Me ollaan niin johonkin tähän tyyliin. Tai jäädä tähän, jäädä tähän. Mulla on tää. Me nähdään Luis 4 minuutin päästä. Se on jo 5 minuuttia myöhässä. Tämä on selkeästi huijausta. You said I wear it like a crown. It's gonna drag me down. Holding on to heartache. You should be staring at the sky. Birds just passing by. Come around. I don't even know where need to think that. I don't even know where need, but I was saved by a stranger.
Decided to take the pain away. Nobody stays the same. No matter how much you want it, something's changed. I built you a house from a broken home, and I wrote you a song with a word to spell. Yeah, it took me some time, but I figured out how to fix up my heart that I let down. You're searching every lonely night, every corner calling out your name. Trying to find you, but I just don't know where the broken hearts go. Where the broken hearts go. Feel the taste of your lips on the tip of my tongue. All I need are share some things that we'll regret. Sit down with a master plan. I know nobody understands me like you do. Anyone else thinking? Times like this are so much happier. Nights like this, we'll remember those songs we told. Only we know. When I'm with you, I'm so much happier. Nights like this, we'll remember those songs we told. Only we know. Telling me it's time to go. I don't feel like going home. Helsinki, I've loved every fucking second of this gig. Thank you, thank you, thank you. We've got about 90 seconds left. Give me every last bit of energy you got. Sing this next bit with me. Here we go. Till the end. Go. Waking up to start again. You and me until the end. Waking up to start again. Nowhere else that I would rather be. Because it's nights like this, so much happier. Nights like this, remember those stories told. So much happier. Nights like this, remember those Nyt se on ohi ja mulla ei ole ääntä. Nyt mä sain tätä juttua. Nyt me seikkailemme jossakin. Videolle puhun. Koska me menimme väärään ratikkaan. Väärään suuntaan. Joten nyt me odotamme jotakin toista ratikkaa. Nyt on seuraava päivä ja olen kotona ja minulla on minun merch-paita päällä. Ja vähän on haikea fiilis, mutta todella iloinen olen siitä, että pääsin kokemaan tuon. Joo, mutta en kyllä pysty varmaan 3 viikkoa kuuntelemaan Luisia ollenkaan, koska mä vaan alkaisin itkemään. Mutta joo, oli todella mahtavaa.